Tervetuloa Toukovuoreen. Tässä on meillä heti eteisessä runsaasti kaappitilaa. Heti ensimmäinen ovi, mikä aukeaa tähän upeaseen kylpyhuoneeseen, mikä sisältää saunan. Upea värimaailma, vähän tummaa, vaaleita ja 2 suihkupaikkaa. Täällä onkin sitten meidän sauna. Siirrytään tästä seuraavaan huoneeseen. Tästä meiltä löytyykin pieni WC. Kiva lisä, että on toinenkin. Tästä löytyykin mun suosikki, eli integroidu kahvikone. Tässä onkin sitten meidän upealla kodinkoneella varustettu keittiö. Ja tässä onkin paljon tilaa tässä pinnoissa. Siirrytään tästä makuuhuoneeseen. Tässä makuuhuoneessa on aika paljon tilaa ja se on varustettu isolla vaatehuoneella vielä. Tähän makuuhuoneeseen saa vielä suuren television laittaa. Siirrytään tästä sitten työhuoneeseen. Tästä löytyykin sitten paljon kaappitilaa ja tasotilaa myös. Tästä me sitten siirrytäänkin olohuoneeseen. Tässä on meillä sitten ruokapöytä lisäksi. Siirrytään mun mielestä parhaimpaan osaan tässä asunnossa, eli tähän upeeseen terassiin. Kuten näette, upea lasitettu terassi. Meillä on sunnuntaina ensiesittely tähän kohteeseen. Mä oon ottamassa teitä vastaan täällä, eli tervetuloa. Tosta löytyy vielä mun numero, eli soittele, niin käydään vielä läpi ja tervetuloa sunnuntaina.